Tulin tuolta Mongolian aroilta ja tässä sitten esitän teille teatteritaidetta samalla. Loi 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 la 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 loi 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 la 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 loi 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 la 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 loi. Yön halki kiitää, ratsuparvi kaasaa koiden. Kannukset kiiltävät ja ilkaamoiden, tuulessa viitat hulmuaa. Uljat on naiset, uljammat on ratsut heillä. Aina kun aroilla ja kyläteillä laulunsa reipas kajahtaa. Terveiset kaukaa, majoilta he teille tuovat. Maljansa onneksi he kohtaa juovat, silmistä liekki singahtaa. Lai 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 lai, la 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 lai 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 lai, lai la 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 lai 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 lai, lai la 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 lai. Ja asiaan. Hyvi oli hölskynyt matkalla. Ei perkele, tätä voi juo loppuun asti. Haastan Kirsi Vainionpään, Katja Pölläsen ja Sari Juvosen. Teillä on 24 tuntia aikaa käydä Mongolian aroilla tai toimittaa minulle lavallinen